Baba, hi Baba. Se on J-pela ja tervetuloa mukaan Maisamerkkoriin taas pitkästä aikaa ja tänään me lähdetään kauppaan polttopuita ja sen jälkeen me ajetaan Fleeterille viemään noi GT-vanteet, tätä niihin katurenkaat, jos rahat riittää tietysti sillä ehdolla ja no eiköhän siitä nuo hyvä aloittaa. Ainakin sen verran voidaan touhuta tässä nyt. Vähän paska käyntiin, niin lähetään polttopuita myymään. Tiedättekös pojat mitä? Siinä vaiheessa kun te kattelette tätä videoa, niin meikä poika on jo melkein etelässä. Ai. Varmaan mulla on jo tässä vaiheessa kylmä olut kädessä ja lentokoneessa chillailen ja kattelen jotain elokuvaa ja nautin olostani. Tai sitten mä tuijottelen lentokentän vipillä videon tilastoja, kun lento kuitenkin myöhässä, niin kuin aina ne tuppaa melkein ole. Ja oon saanut videoita ensi viikolle valmiiksi ainakin yhden. Joten ei huolta, ainakin yksi video tulee ensi viikolla. Ja mä tätä teen, nauhoitan tiistaina, joten eiköhän mä toisenkin video jopa kerkeä saamaan siihen mennessä tehtyä. Toivottavasti. Se voisi olla joku vähän erilainen video kyllä, ehkä jostain toisesta pelistä. Pitäisköhän käydä Minecraftia kattelee pitkästä aikaa. Vähän himottelis. Mä oon sitä jo pidemmän aikaa kattellut tossa työpöydällä, että pitäisköhän tota pelata, mutta kun mä en löytänyt sitä vanhaa tallennusta, niin en oo sitä vielä aloittanut. No, katsotaan mitä ensi viikko tuo tullessa. Nyt voidaan katsoa, ettei tuu junaa. No kivasti noi puut on tossa tiellä, että ei varmasti näe tuleeko sieltä vai eikö tuu, vaikka kuinka varovainen yrittäis olla. Ja mä nyt koitan pitää meidät hengissä mahdollisimman pitkään, kunhan ei tuu ylivarovaiseksi. Tästä menee ihan järki ja kuolee varmasti, jos kaikki ei pelkää. Siitä vähän rockia soimaan meille vielä. Menee matta luikkaasti. Sitä mä en vielä tiedä, että millä meni renkaat viedään. Varmaan ruskolla, se on ihan ainut ajokelpoinen auto tällä hetkellä. Ja se on kyllä semmoista kidutusta, että alkaa jo poskia punottaa. Pelkkä ajatusti siitä, että joutuu sillä ajeleen tässä tietä pitkin ja kuuntelee sitä helvetin tööttiä ja ai että. Ei, meillä on vaihtoehtoja, paitsi jos me traktorilla vietäis. No miksen mä ottanut niitä vitun vanteita nyt mukaan ja se voi olla näin vaja-älytön välillä. Se asioita voi miettiä vähän pidemmällä. Minkä takia kaikki pitää aina tehdä vaikeimman kautta. Tää on vaan niinku turhaa ajelua nyt. Oi nyt persereikä. No niin, kato mies. Mitä on mies? Ei olekaan hetkeen nähty näillä mai. Pannaan tosta sulle puita tulemaan. Kiin on vähän vaavan palaa. Anna huikka sitä pullosta perkele. Ove kiinni ja kotia täältä. Ei tuu juoppoa miltään suunnalta, ei näe. Ainut juoppo tiellä on minä tällä hetkellä. Missä on juopposerkku se nyt? Miksi sinua ei ole vielä näkynyt täällä? Nyt on rahaa tehty. Nyt ne renkaat vielä. Sillä ruskoromulla. Mä tässä mietin, että kumpiko on turvallisempi reitti viedä ne isoa tietä vai noita tätä pikkutietä. Ottaen huomioon, kuinka paljon tuo liikennettä tuo isolla tiellä, niin mä luulen, että me kyllä mennään näitä pikkuteitä ja taistellaan junia ja juoppoja ennemmin. Mä en välttämättä halua, että se vihreä auto esimerkiksi sysäyttää meitä perseeseen. Siinä menee henki siinä hommassa aika äkkiä. Miettikää, ei tarvita enää kuin renkaat satsumaan ja se on katsastus valmis. Tuo yksi merkkipaalu taas saavutettu.
Pitäis oikein katsoa Steamista, mitä saavutuksia tässä pelissä on, ja yrittää niitä saada. Täytyykin katsoa. On ihan kiva vaikka jaadata saavutuksia samalla. Ja sitten päätöksiä. No heitetään sitä nyt tonne talliin takaisin, niin voi tehdä uudet puut siellä sitten, niin. No, kattokaa, kun ammattimies peruuttaa. Otetaan vähän tota käsikaasua pienemmälle. Noin siitä. No, katso perkele ihan kuin olisi ennenkin peruuttanut tän tänne. No vähän meni ehkä sivuun, mutta mitään väliä. No joo, no eihän se nyt sit saatana mennyt sinne päinkään. Ei, muuta kuin ruskon kyyti. Tuskien taivalta. No hörpätääs vedet tossa nyt ensin. Ennen kuin lähdetään kärsimään, ei tässä nyt janostakin tarvi kärsiä. Aha, ja laskut maksamatta. Voi perkeleen vittu. No niin, eiköhän lähetä sit kokeilemaan, että mites tämä paska. Lähteekö tää ikinä edes käyntiin? Noni, ei muuta kuin kaasua. Kestän tuon postilaatikolle asti, niin mä käyn maksaa noin laskut. Noni. Lähti hätäsemme. Älä. Mä pysähdyn tähän hetkeksi. Älä sammu. No sammuthan sinä tietysti. Täytyy nyt noin maalaskutkin maksaa, jos ei rahat riitä sen jälkeen renkaisiin, niin sitten on riittämättä, mutta nämähän nyt täytyy tästä hoitaa pois, koska me olemme vastuullisia nuoria miehiä ja hoidamme laskumme ja juomme kaljaa ajaessa, niin kuin meidän kuuluukin. Tätä se on se aikuisuus. Ajellaan paskalla autolla. Tuodaan kaljaa ja maksellaan laskuja. On tämäkin saatana keksin. En tiedä, että kuka siellä Toplesinkaan on lyönyt viisaat päät yhteen ja miettinyt, että mitäs me saatais pelaajan elämästä oikein vitun kusista. Ja siinä on pari bissejä otettu ja päätetty, että hei, pistetään oikein sitähän semmonen auto niille, millä ne voi ajaa heti kyllä. Kunhan ne ensin onnistuu pölliin sen kuolematta. Sen jälkeen kun ne on saanut pöllittyä se, niin tehdään siitä autosta semmonen, että sillä ei voi ajaa kovaa, koska se keittää. Ja sit kaiken lisäksi pistetään siihen töötti, joka ihan randomina aikoina alkaa huutaa. Ilman mitään syytä. Et eiköhän näillä vittu me hermot vähän jokaisella. Ja hyvin toimi. Miten sä voit sammua? Laitan takaveton. Okei. Noni. Koitas nyt vittu elää. Nyt sit silmäkin kovana, että milloin se serkku sieltä tulee vastaan, ettei kuolla. Lää. Jaksa. Atana huutaa. Älä jaksa huutaa. Kumpis nyt on? Ei kyllä. Ei oo tyttu, kun ei vois kyllä nostaa ollenkaan. On nyt vittu hiljaa. Aletaan oleen keittämisen esiasteella jo selvästi. Kato, taidetaan päästä Fleetorille ilman, että tää keittää. Hyvä paska. Hienosti kestit näinkin pitkän matka. Oho. Ei olekaan tän viisaita sanoja käy... Mitä se kello muka joo? No ei nyt oo todellista. Ottakaa nyt ihan vittu tosissaan. Maanantai. Onks täällä kello?
No kai se on sitten jo. Täälläkään on kelloa missä. Ah, täältä löytyy tämmösiä. No, mä nyt nääkin voin ottaa. No, tukko sieltä. Kyllä mikään voisi mennä sillä siistissi. Ilman ongelmia. Siis en mä aion lähteä täältä ennen kuin toi paska aukeaa. Ah, täällä on jousekki. En aio mennä mihinkä. Ei tää nyt nälkään ehkä kuole. Täällä on tutkan paljon. Rikkinen. No paljon löytyy tavaraa, mutta... Kyllä mä nyt voisin mieluiten sen fleetarin nähnyt. Mä teen sulle kultaisen suihkun kuule. Ei kai siinä. Mä nyt sitten. Mä me tästä jatkellaan sitten joku päivä, kun toi fleetari taas aukee. Kiitos kun kattelitte video. Mä en tietysti paljon jäänyt näkemättä se, että mä myyn tai annan fleetarille vanteet. Mut kuitenkin mä oon pahoillani. Mä luulin, että mä heräsin jo aamulla aikaisin 6 aikaa, siis pelin aikaa, ja puut vein, niin en pitäisi olla vielä niin paljon, mutta näköjään se on. Aika kuluu nopsaa, kun paljon tapahtuu. Muistakaa jättää tykkäys. Jos haluat nähdä näitä, oot uusi täällä, tilaa ihmeessä. Seuraakaa mua IG:ssä, miten vaan. Toivottavasti teillä on mukava viikonloppu. Se on moro.